Kimbo. Sen vittu yhdenteen. Se on mitään loite. Jago Aspas. Ei edes enää yhtään kyllä. Paitsi ehkä yhden. Aijaa menee joka vitu veto! Sulla on varmaan 7 vetoakin, saatana. Mikä runkkaari. Aika hyvin upannut kädään. Heti kun te otitte punaisen, niin alkoi maali tulla. Onko te otettu punainen? No ei otti punaisen ja tuli heti maali. Okei, nyt tiedetään siis syy ja seuraa. Hups! Oi! Herranjestas!